kyllä se parempi on paikan päällä nähdä. Niin, renkaita saa vähän potkia. Kelman is an old, very good customer for many years. So of course we are here when there is a show. Iso konetta on vaikea ostaa netistä. Sun pitää joka tapauksessa tavata, sun pitää nähdä se kone, sun pitää vakuuttua, että se on oikeasti se, tää on mulle oikein. A big part of the quality of the machine is made by the dealer, in this case Kihlmann. I want to make an example. If you buy a Ferrari but you don't have a good technician, then no sense to have a Ferrari.